Ei se kaada ollut. Eikö mä ajattelin, että mä heitän tälleen euroipa seuraavaksi? No mut stop. No niin. Mä käytiin jo tää läpi. Ei kun se Et vaan mitä lähtisi on jotain kesämennä? höpönää. No kun tuo sanoo, pitää lätistä jotain, niin mä Niin, lähtisin. mutta mehän tämän Okei, jakson okei. aluksi Hei, käytiin mä nää hoidan, läpi. No mutta ei se ole lähtenyt vittu kaada. Okei, no niin. Okei. Samatta. Moi! Tervetuloa Kalekästi pariin. Ollaan taas hobis. Tällä kertaa terassilla. Ja kun näet Tornion paremman tuotteet täältä löytyy, niin näet dokailla. Mut hei! Mitäs jätkillä menee? Turpakia dokata. Niin just. No ei siinä kai. Otetaan tosta tommonen ensin. Mulkin menee kiitos ihan hyvin. No hyvä kuulla. Joo. Mut hei, höpötäkää taas, niin mä otan virallinen No, kaapa. Vedetään vaan ääntä. Mitäs nyt kai siitä? No mut Hobin terassilla, Joo. Tornion panimo, bissejä. Ei se paljon selittelyjä kaipaa. Hyvä juomaa, hyvässä baarissa, nätissä maisemassa. Vai? Juuri näin. Mulla niinku, ensimmäisenä tulee mieleen, me ollaan nyt tässä niinku Isoisän sillalla ja tämmönen urbaani city-maisema ja niin jos puhutaan niinku terasseista, niin mikä on se juttu, että mitä te haette terassilta? Onko se niinku lokaatio, oluet vai mikä? Jos mä aloitan tällä kertaa, niin mulle on lokaatio, eli mielellään auringossa, mutta pitää olla myös varjoa, koska keskivartalo horisontaalisesti vahvat miehet hikoilee helposti auringossa, niin vaadin myös varjoa. Mutta lokaatio, ja sitten taas tullaan tähän samaan ikuisuuskysymykseen, että hyvät pisset. Pitää olla vähän muutakin kuin sitä perus, mitä on hanassa. Eli pitää olla vähän craftia. Joo. Et se on niinku itselleni tosi tärkeä. Ja toki lokaatio ja paikka. Sille, että siinä viihtyy, koska mä en lähde terdelle yhdelle, vaan mä lähden monelle. Hyvä fiilis, hyvä musiikki, hyvät maisemat. Siis, niin. Ei se muuta vaadi. Mitä se on? Okei. No vähän riippuu. En mä tiedä, että harvemmin niinku hyvä musiikki, niin mulla tulee silleen mieleen, että mä olisin koskaan mennyt terassille. Hei, mennään tuonne terassille, kun siellä soi pankki. Toi on kyllä hyvä pointti. Mut sillä, että en mä tiedä, vähän riippuu. Terassi on niinku aika semmonen monilaajuinen juttu. Mut maistellaanko välissä tätä, niin mä jatkan sitten. Sitten mietitään mitä on lasissa. Mutta hei. Meillä oli jotain vattusoulia. Yes. Koska meitä ei vituta, niin meillä on vatutus. Sour ale. Gluten free, taas jälleen kerran. 4,5 pinnaa. Ja pitäisi olla raikkaa marjaa se etiketin No, mukaan. aika monet on gluteenittomia näistä Tornion panimo. Joka on silleen ihan kiva, koska harvempi niinku ajattelee niitä. Sitten on se kumminkin jengi, jotka on gluteenittomia. Ja sit ruuissa tosi paljon muistetaan kertoa ja tutkitaan, että niillä on enemmän väliäkin. Toi on, mutta toi gluteenittomuus on semmoinen juttu, mä oon ymmärtänyt ja nyt taas voi olla, että en ole tutustunut aiheeseen, koska itsellä on niin sanotusti, niin nykyään miten muodikkaasti sanotaan, sekasyöjä ja myös sekajuoja, paitsi viskit ja villihiivat. Mutta se on kiva, että oikeasti, että mä oon ymmärtänyt, että se gluteeniton merkki ei ole mikään helppo juttu panimolle saada. Että se kannattaa, jos sen saa, niin sitten kannattaa vähän niin kuin kaikki duunaa gluteenittomana. No siis ei, koska siis Vai onko mä väärässä? et oo, koska se on kumminkin allergia, niin sitä ei voi niinku laittaa silleen kevyin perustein, että merkintä, no saattaa sisältää kun täällä pöllii, koska jollain ihmisellä voi mennä tosi se elimistö todella huonoksi pitkäksi aikaakin, niin se ei ole semmoinen niinku leikin asia. Niin sen takia moni ei, ja mä en sitä tarkalleen sitä prosessia tiedäkään, että miten pitääkö ne tilat olla vai pitääkö ottaa niistä oluisnäytteitä vai miten. Mutta käytännössä kun ohra ja kaikki jauhot pöllyy, niin se on aika haastava tämmönen paikka lyödä se, että se on gluteeniton. No mutta kiva, että kuitenkin niin panimot tekee monipuolisesti. Niin myös tulee gluteenitonta. Joo, mutta eikö se ole hyvä, että mä niin tämän oman kysymykseni väistin tästä terasseesta? Varsinkin tällä hetkellä mä just mietin. Mä jatkan siitä, koska mä lupasin palata. Niin Palaa. Niin, että
tulessa. Terassi on aika monta silleen, että sä oot jossain, hei käydäänkö. Tuo on kivan näköinen paikka, on yksi. Sitten on niinku, että hei, mennäänkö sinne, siellä on hyviä bissejä ja terassi. Ja sitten on semmoisia, että hei, mennäänkö sinne, kun siellä on kiva terassi. Ja mä en tiedä, mutta sitten semmoinen, mitä mä mietin, niin onko niinku enemmän, että kumpi teille on niinku semmoinen enemmän terassia, se, että mennä terassille ns. Bilettää, tai sitten päiväkalja. Päiväkalja, ehdoton. Päiväkalja, joo. Mutta siis kun mä mietin kanssa niinku tätä terassiajatusta tälleen, että jos sä oot käyskentelemässä, kävelemässä jossain ja sä etit jotain sitä terassia, mihin sä voisit mennä. Niin jos sulla on joku, missä soi rokki tai rokkityylinen musiikki versus sitten, että sulla tulee vastaan siihen, missä soi joku house-musiikki, niin kyllä mä siitä valitsisin saman tien niin kuin sen rockibaari. Tuli muuten nyt... Mut jos siellä missä on house ja on paremmat oluet, niin mä voisin mennä. No kyllä nyt olut aina voittaa tässä, koska siellä ei joku... Mut hyvä pointti. Juu. Niin. Mut jos nyt saa sanoa, vaikka ollaan nyt täällä kauniissa miljöössä Kalasatamassa, isoisän sillan kupeessa, hobilla, niin mä voin sanoa, että yksi mikä on, nyt aina vedetään kotiin päin, koska Järvenpää pitää mainita ainakin kerran jaksossa, niin Järvenpäässä ja Eikan megaterassi. Siellä on iso terde, paistaa koko päivä aurinko ja siellä on oikeasti bändejä, on bluesia, on rockia, on Michael Monroe taisi just veivaa tuossa hetki sitten ilmatteeksi torstaina. Et siellä on se, että sinne on oikeasti kiva mennä. Okei, no Eikalla ikävä kyllä ei ole enää semmoinen sama, kun sanotaan 10 vuotta sitten valikoima, että 350 erilaista bisseä löytyy, että valinnanvaikeus. Mutta löytyy ne perushyvät, vähän vaihtelee valikoima ja sitten siellä on livemusa. Se on aika jees, niin on jäkeä. Mutta iso shoutoutti tuohon tosiaan niin Eikalle, että koko heinäkuun läpi siellä joka viikonloppu on joku erilainen bändi ja keskellä viikkoakin on Kyllä, jotain. keskellä viikkoa. Iso nimi. Joo, eli kumminkin vähän veri vetää semmoiseen ulkoilma-terassi/tapahtuma. On, koska nyt itse sanon näin, että mä oon joskus, silloin kun koronakurimus oli ja kaikki muu, niin mä oon joskus seissyt tuossa Bar Basin edessä litran tuoppi kädessä, kun se alkaa ulos myymään. Ja lyötiin katusojottajalle semmoinen 50 € kässi-salkku ja hän veivasi mitä toivottiin, niin 1,5 tuntia meni ihan hyvin siinäkin. Eli ehkä niin sanotusti itse en ole niin hirveä kranttu siihen, että ehkä se on just se, että mitä just sillä hetkellä. Joo. Mutta live-musiikki on aina live-musiikki. Live-musa aina live-musa. On ja hyvä live-musa on aina hyvä. Jep. Mutta jos niin pitäisi valita, että live-musa tai niin live-musa mesta vai bisset, niin kyllä mun on pakko ehkä sittenkin hylkää ne bisset ja ottaa se fiilis ja live-musa. Joo, mutta tavallaan kun sekin, että niinku, tavallaan mullekin terassi on ehkä sitten enemmän, että menee yhdelle tai viihtyy. Että sitten tavallaan kun menee jonnekin, niin sitten menee vaan sen niin kuin jutun takia, että onko se nyt, sattuuko se sitten ole terassi vai mikä muu, niin se on se juttu, miksi mennään sinne. Ehkä ei se, että hei nyt mennään kaikki tänne terassiin, vaan me mennään tänne, koska on kesä ja kiva. Mutta esimerkiksi nyt tässä on ollut, jos palataan taas tähän miljööseen ja paikkaan, missä ollaan, niin ollut nyt monta vuotta siihen, että kun tietyllä porukan liikutaan esimerkiksi tuskaan ja tullaan tuohon redin viereen, hobin viereen vaihtaa rannekkeet. Yleensä ollaan tehty semmoinen terde kautta hobi kautta redin pisteet, haetaan redistä rannekkeet, tullaan hobiin, maistelee bissejä, otetaan tuosta naapurista lätyt ja vietetään se muutama tunti. Eli se on vähän niin kuin semmoinen suunniteltu. Niin tää toimii tääkin miljöö oikein hyvin siinä. Joo, kyllä. Et olet ollut mukana joskus muistaakseni. Ehkä. Mut saanko mä tuohon musiikkiin ja live-musiikkiin liittyen kysyä yhden kysymyksen? No, olisi aika huono jakso, jos et saisi. Katsotaan vastaako. Se, että nyt mennään jo heinäkuun paremmalla puolella se, että niin, onko teillä niin loppukesäksi mitään live-musiikki hommia tiedossa? Tai bisse-hommia tai jotain tämmöisiä? Joona vaan Onko aloittaa, jotain mä voin tulossa? mutustella. Jos lähdetään ulkoilmaan, niin
kaikkiaan meistä on lähdössä puskafesteille, Aivan. jotka järjestetään tällä kertaa Malmin lentokentällä ensimmäistä kertaa. Joka on ikävä kyllä mennyt jo, kun tää jakso tulee ulos. Mutta joo, ei siinä. Ja sitten sitten seuraava, joka on tavallaan iso juttu, joka ei todellakaan ole sisällä, vaan on kuuma ja hikinen Tavastia versus Sepultura. No meistä on 1/3 menossa sitä kattoa. Mutta joo. Mut milloin se Sepultura tuli? Elokuun Niin, lopussa. eli puhutaan vielä Suomen kesästä. Joo. Että Kyllä. prassimiehet pärjää ilman pipoa. Tai elokuun loppu. Miten niin elokuun lopussa kuin elokuun alussa? No mutta prassit pärjää ilman pipoa. Niin. Silloin kesähän parhaimmillaan. No nykyään varmasti joo. Mä Vaikka jotkut väittää, mutta mun mielestä elokuu on kesän kuukausi. On. Mä aloin itse asiassa just kelailemaan tätä omaa keikkakalenteria, niin mulla on seuraava vasta ensi vuoden puolella keikka. No, mutta sinnekin on useampi jo varattu. Sinne on useampi varattu, mutta jos puhutaan kesän keikoista, niin tyhjää näyttää. No puskafestareiden lisäksi, mutta ei ole muuta varattu tälle kesällä musiikkikokemusta vielä. Täytyy lähteä Arturia laulaa karaoke. Ei se auta, kun viihdyttää itseään. Onko jotain, menettekö muuten vaan vai onko puskas joku, mitä menet tsiikaan? Mä en tunne yhtäkään niistä bändeistä. Hyvä fiilis, kesäilma, live musiikki. Mulla on kanssa, että mä lähden katsomaan. Ja heavy-miehet ei tiedä Domran. Ei, Nyt täytyy kyllä sanoa, että en tiedä. Hävetkää. hävetään. Sen mä annan teille anteeksi, kun te olette heavy-miehiä, että Jade Hood ei ole niinku suoraan tutkalla, mutta tuutte katto todella kovaa hardcorea. Okei. Oot sä itse käynyt aikaisemmin puskissa? En. Tää on sullekin eka kerta. Mulle ensimmäinen puska. Joo. No, ne ilmeisesti joka vuosi vähän laajentaa sitä omaa toimintaansa. No laajenee, se on DIY-festi, että Niin. jengi on enemmän, ne on vähän pakko ollut laajentaa, Niin. miettiä uusia juttuja. Nyt on se lippajuttu kanssa. Ja Joo. Ei niinku paikkana välttämättä niinku laajene, mutta se, että tarjonta ja kaikki tää muu niinku laajenee. jengi siellä. oli enemmän, julkisuus niin ja- pakko miettiä niin. toisia juttuja. Siis Joo. siistei hommat kasvaa. Ja Siis kiva homma, että tommonen ilmanen juttu saadaan niinku ihan tähän pääkaupunkiseudulle. Ja just tuollaisen tekemisen. Ja se, että se ei mikään... että saadaan niitä pieniä pumppuja vähän kartalle, että voidaan näyttää, että tää tulee oikeasti kaiken näköistä. Mutta siis niinku miettii noita, siis tähän on kanssa ilmanen tapahtuma niinku Vantaan puolella kanssa. Mä en tiedä, onko se vielä ilmanen, en ole pari vuotta käynyt, mutta Koisarokki on kanssa. Nämä on ilmaisia tapahtumia, mutta jos niinku levikki on näinkin hyvä kuin esimerkiksi täällä Puskalla on, niin muuttuuko se jossain vaiheessa sitten maksulliseksi? Se alueena ehkä on vähän vaikea tehdä sitten. Jos puhutaan Vantaasta, niin niinhän Ankkarokille aikoinaan kävi. Se oli pitkään maksuton. Se lyötiin maksulliseksi sen takia, että sitä oli pakko rupea ajaa. Niin. Mutta otetaanko huikat näistä ja viimeinen sana? Helppo, hyvä souri. Taas tälle helppo, hyvä linjalle lähdin. Otetaan jätkät seuraavaksi tästä tämmönen Tornion Panimon Arctic Euro IPA. Lätistäisikö me jotain tässä? Lätiskää sen aikaa, kun mä taas kaadan, kun tää lätinä tuntuu sopivan teille paremmin kuin tää työ, niin lätiskää vaan. Se on hyvä, kun tehdään taustahomma, niin sankare tulee sieltä. Mä teen nämä kaikki duunit aina teidän eteen. No sitä se vähän on. Mutta Euro-IPA. Jep. Mikä on Euro-IPA? Euro-IPA on siis täysin eurooppalaisilla humalilla humaloitu olut. Ja sitten kruunattu vielä Lapin raikkaalla vedellä. Okei. Kertooko mitä humalia? Ei. Okei. Eli Taitaa olla Panimo-salaisuus. Mä vähän veikkaan Eli joku olisi voinut sanoa, että saksalaisilla humalilla. No siis ainesosat Lapin vesi, ohramallas, humala, hiiva. Mutta eurooppalaisiin humalin humaloitu. Niin, mutta sä tykkäät noista kuvista, niin siinä lukee sulle. Joo. Pizza, pippuri, hiiligrilli, juusto, olut, 8-12 astetta. No oikeesti mä tykkään Tornion Panimon, tiedätkö, että tämmöiselle kaverillekin laittaa tähän suositukset.
semmoisille, ketkä ei ole päässyt koulusta läpi. Ei kun... Ei taaskaan hirveän Itse asiassa- korkealta. Veikka, olisiko Westco? Ei, sori. Katsotaan. Katsotaan. Mä näen meinaa tää kuularin vaan täältä. Niin. Haha. No hei, ota tosta. Katsotaan, onko Oh. West Coasti. No, ei tää kyllä leipaa. Siikataan. Kippis. Chin chin. Kreippia paljon tuossa. Joo, katkeroveton iipahan tää on. Oh. Mutta aika pehmeä. Joo, Aika kevyt karbonointi. on tosi kevyt. Tähän ettei tule yllätyksen, niin tääkin on muuten gluteeniton. Tämäkin. Tämäkin, Tämäkin. kyllä. Eli sopii myös gluteenittoman pizzan kanssa. Niin, tai siis tässä pitäisi maistua pizza, chili, hiiligrilli, juusto ja olut. Joo. Ai Kaikki muu, Tässä pitäisi noin kaikki maistua. kaikki muu maistuu paitsi se hiiligrilli. No sitä mäkään löydän. Missä jaksossa me kokeillaan semmoista, että laitetaan se hiili tonne, että savustetaan itse se ollut, että se maistuu. Katsellaan ihan muutama 10 jaksoa eteenpäin. Mutta ei tää on oikeesti hyvä. Mutta siis Huono suosituksen... idea, se kyllä lämpää Niin, toi on vähän semmonen, että kuulostaa siltä, että video on täynnä sitä tai jakso on sitä täynnä, kun me juostaan vaan liekeissä edestakaisin ja yritetään toisemme sammuttaa. Niin. Mutta itse asiassa, ettei nyt kukaan ota nokkiinsa, niin tämähän suosittelemme. Eli tulinen ruokapizza, ihan mikä vaan grillattu, juustot ja sitten ihan semmosenaan. Eli koska me odotellaan sitä ensin sitä villihiivajaksoa ja sitten me odotellaan sitä, että me saadaan vlogi sieltä hobista, kun Yes. Jani on siellä. Katsotaan ensin se, Janin katsotaan- sinkkujakso. Niin katsotaan sitten sen jälkeen näistä Jep. oluen hiilijuttuja. Juu, Mutta katsotaan sitten. voisi se olla myös keittopojat nuotiolla. Vois olla. Katsotaan, saadaanko aikaiseksi. Hyvin se lähti väistelemään tuota hobby-sinkkuilta-jaksoa. En mä väistele. Mutta toi oli hyvä idea. Miksi se joskus voidaan, se voidaan tehdä talvella tai kesällä keittopojat nuotiolla. Niin voidaan. Ei muuten huono idea. Ostetaan vaan säkillinen Tehdään koivuklapa. jaksoa niin, että istutaan tässä vaan ja mietitään, mitä voitaisiin tehdä seuraavaksi. Sitten istutaan taas seuraavassa lokaatiolla. On muuten hyvä. Oho, ei huono idea muuten. Maistuu muuten kalja täälläkin ihan hyvä. Siis toi on ehkä jopa uudempi konsepti kuin tää, että 3 keski-ikäistä miestä juo kaljaa ja läpisee juttuja. No tääkin oli siis ihan tämmönen, Joo. kukaan ei ole keksinyt konseptia. Ja omasta mielestä helvetin Oho, fiksu. on. Ja hyvän näköisiäkin vielä kaiken lisäksi. Kukaan muu ei naura Ei, jutuilla kuin ei. itse kameran. No mutta hei, mitäs nyt kun palataan taas tähän bisseen ja makumaailmaan, otetaan yhdet huikat ja kerrotaan mikä se on. Onko se nyt vesti? On se vesti. Joo. Joo. Kyllä semmonen katkeravetona niin kuin tämähän on, sehän tuli ihan selväksi ja alusta. Mä en halus palata menneisiin, mutta mä heitän nyt taas tän niin sanotusti etkokortin. Helppo. Helppo. Joo, no siis tuolla niin on, mitä mä oon todennäköisesti juonut, niin on semmonen niin kuin helppo koko kansan vetopanimo. Tyylikkäät, helppoja, puhtaat. Jep. Miten kun te lähdette nauttimaan oluesta, niin tykkäättekö te mieluummin olla siinä niin kotipaikkakunnalla vai lähteä jonnekin muualle? No, Nythän me ollaan stadissa, mutta niinku... no siis kyllä mä ennemmin juo Jäkesko Keraval bisseni, jos sitä kysyt. No, siis jos puhutaan Keravan keskustasta, niin sieltähän ei löydy oikein mitään hyvää. Mutta sitten mitäs mennä sitä omalta kylältä Merta elämässä kanaan, koska sieltä löytyy maailman parhaimmat oluet. Mutta se siitä, koska on niinku vähän vaikea, kun en mä niinku... Tavallaan, kun mä oon Helsingissä töissä, niin mä silloin niinku jään oluelle. Harvemmin mä menen sinne. Niin, no joo. Mut sit on niinku paikkoja, missä saattaa olla sit jotain erikoisempia, niin sinne tulee mentyä sen oluen takia. Mutta se kyllä johtuu siitä, että mä oon valmiiksi jo siellä. No sulla on kyllä toi kotikenttä etuna niin sanotusti. Mut nyt kun tästä puhutaan, ja kun edelleenkään ihan kaikkea käsikirjoitetaan, niin mun on pakko sanoa, että ei ole pakko lähteä stadiin, vaan mä oon kuullut, että jos ajaa Hyvinkäälle asti R-junalla, sieltä löytyy Crafters. En ole ikinä käynyt,
enkä tiedä minkä helvetin takia, on kuulemma valikoimaa. Ja kovemmat kaljajätkät sieltä aina heittää juttua, että tänne, täällä on kaikkea, en oo käynyt. Tiedätkö, kun mä tykkään näitä sahti-inserttejä. Hmm. Sahtifestarit Craftersilta löytyy muuten Olutämpärin kanavalta. Käykää katsomassa. Pitää varmaan Joo. itsekin käydä katsomaan. Mä en oo käynyt kans Craftersissa muistaakseni, kun sen kerran. Olen joskus ollut Hyvinkään yössä, niin siitä on vaikeampi sanoa. Silloin en harrastanut oluita, mutta kävin juuri sahtifestareilla Craftersissa kerran. Sahtifestarit Hyvinkäällä joo. Craftersissa. Joo. Hollola Hirvi, Himo, Talerok. Ja jos oli joku, niin No oliks Lammin sahti edes? ei ollut. Ei ollut Lammin sahti? No oli Lahtisen Teemun Bönthö oli vähän niin kuin ollut järjestänyt. No, Ei ollut paikalla, mutta vähän niin kuin vetomiehenä siinä. Niin. Ei paikan, mutta läsnä henkisesti. Siis tehnyt sen Joo, tapahtuman. okay. Mä oon itekin kuullut paljon puhuttavan just tosta Craftersista, mutta ei oo itsekään tullut kertakaan käytännössä. Siis Meidän on pakko lähteä sinne. siellähän on ihan maailmanluokan oluiden testingejä. Ne ottaa sinne oluit sisään ja 50 ja Okay. tulkaa Jo- juomaan. Jos puhutaan niin kuin mittakaavalla esimerkiksi, niin Stadistahan löytyy esimerkiksi juova, jossa on tosi monta hanaa ja eri valmistajaa, eri bissejä, niin miten sä vertaisit sitä Craftersia siihen? En tiedä mikä niillä on niin kuin se perus hanavaihtumus. Mä voisin veikkaa, niillä on vähän se, että niillä on ehkä juova myös, niillä on iso hanavalikoima. Niillä on ehkä pienempi hanavalikoima, mutta se vaihtuu. Se on paljon erilaisia ja ainakin ennen ne on pystynyt vielä metskaa tämmöisiä. Okei, no niin. Joo. Mä en nyt tiedä, kun tää yksi huikkahan on taas muuttanut tätä vähän peliä. Että Joo. Totta. on, kyllä. mutta mä oon nähnyt Craftersinkin julkaisusta, niin sielläkin on välillä mitä oluit sinne tulee jostain. Miksei meillä ole jätkät lähetty No niin. Hyvinkäälle? Mitä helvettiä? Siinä- Taas mä mainitsin tämän Bönthö, mutta Bönthö Ihan on sama. sanonut, että Crafters on Suomen paras olutbaari. No niin, me lähdetään sinne. No ei, tässä on paljon vaihtoehtoja. Lähdetäänkö nyt? No ei, nyt lähdetään, kun on närtti sää ja meillä on vielä Tornion Panimon bissejä ämpärissä. Lähdetään käymään ja Joo, lähdetään ehdottomasti. sitten jos oikein huriksi on, niin ehkä joskus joku jaksokin siellä. Menee muuten aika hurjaksi, mutta tehdäänkö nyt silleen, että lyödään tää jakso purkkiin ja keskitytään tuohon loppuämpärin tyhjentämiseen? Ei. Kun laitetaan jakso silti purkkiin. Aivot on tyhjä, mutta ei tämä astio tässä. Juuri näin. Ja mun mielestä Jani pitäisi ehkä sulkea tää homma nyt. Niin, no mä olin just sulkemassa tätä ennen kuin sä avasit suun. Haluatko sä sulkea tätä? Eli mä kämmäsin tän ensin ja sitten sä kämmäsit tän jälkeen. Yes. No niin, haluatko sä sulkea tätä? Ottakaa Ottakaa kanava tilaukseen, painakaa sitä niin kellokuvaa siitä, niin tiedätte milloin uudet jaksot tulee. Ja tykätkää, kommentoikaa. Me jatketaan nauttimista tässä niin Tornion Paniman biissejen kanssa niin Hobin tirassilla. Jos olette täällä Kalasataman suunnalla, niin tulkaa ehdottomasti käymään. Tämä miljö on mitä mainioin viettää kesäpäivää yksin tai kavereiden kanssa. Ja kuten ollaan aikaisemmin mainittu, että täällä on vaikka mikä näköistä happeningia muutenkin. Tervetuloa. Me palataan ensi jaksossa. Dogailemisiin. Moro.